Tässä 60-luvulla rakennetussa taloyhtiössä ei ole tiivistetty yleisten tilojen ovia pitkään aikaan. Nyt tilanne on sellainen, että osassa ovia ei ole tiivisteitä lainkaan ja loppujenkin kunto näyttää aika huonolta. Tästä aiheutuu energiahukkaa ja turhia kuluja taloyhtiölle. Jotta tilannetta voidaan parantaa, on hallitus pyytänyt paikalle tiivistämisen asiantuntijan, joka kartoittaa ovien tiivisteiden kunnon. Moikka. Moi moi. No niin, kiva kun pääsit tulemaan. Meillä on tosiaan tämmöinen aika iso taloyhtiö ja paljon ovia. Ja meidän hallituksen tiedon mukaan ovien tiivisteille ei ole tehty juuri mitään. Ja ne on meidän näkökulmasta aika huonossa kunnossa. Joo. Niin lähettäisikö ensiksi tästä kellarin ovesta katsomaan, että miltä ne näyttää? Joo, katsotaan vaan. Eli monestihan taloyhtiölle riittää silmämääräinen tarkistus, kertoo missä kunnossa tiivisteet on. Esimerkiksi täällä on reikiä jo alatiivisteessä, jota on irti joka paikasta. Joo. Toinen on talven aikana. Kylmä tulee sisälle, silloin huomaa viimeistään kelit viilenee, että miten paljon se fuskaa tiivisteet. Ja muutenkin taloyhtiön kannattaisi noin 10 vuoden välein tarkistuttaa tiivisteet, että onko se sitten ammattilainen kartoittamassa ne vai jos taloyhtiön hallituksesta löytyy osaamista, niin se voi ihan kyllä tavan ihmisetkin kartoittaa. Okay. Ja tiivistystyöhän voi tehdä joko itse tai sitä ammattilaisen tilaamana. Joo. Ja tärkeää on käyttää oikeita tiivisteitä näissä ovissa. Okei, mistä sen tietää, että mitkä on oikeat tiivisteet? Laatu. Eli sanotaan, että niin ei mitään superluonitiivisteitä näihin kannata laittaa. Joo. Että ostaa mieluummin ammattilaiselta ne tiivisteet, niin silloin saadaan hyvä lopputulos aikaan. Joo. Sitten meillä on noi rappukäytävien ovet. Mennäänkö me katsomaan niitä seuraavaksi? Mennään vaan. Sitten tämä porraskäytävän ovi. Tämä onkin vähän erilainen. Joo. Ja täältähän näköjään nyt kun katson, niin puuttuu tiivisteet kokonaan. Joo, ei siellä ole tiivisteitä, ei mitään ole siellä. Että pöydälliset pinnat, eli jos itse taloyhtiö sen tiivistää, niin kannattaa erittäin hyvä pesu tehdä, että saa nuo pinnat puhtaaksi, niin liimatiivisteet pysyy huomattavasti paremmin kiinni. Ja sitten toinen erittäin tärkeä tehtävä, teillähän onkin hyvä, kun teillä on korvausilmaventtiili tässä, mitkä yleensä on väännetty kiinni, kun tulee kylmään rappukäytäviin, niin riittävä auki sitä ilmanvaihto saadaan toimimaan. Joo. Ja jos ei ole, niin kannattaa asentaa esimerkiksi jälkiasenteiset ilmanvaihtoventtiilit. Okei. Mutta tässähän se nyt siis on. Tässä ei tarvitse. Teillä on sentään laitettu se. Että. Joo. Ja varmaan on lämmönhukka erittäin iso ollut tässäkin, kun ei mitään tiivisteitä ole ja patteri vieressä talvella. Työntää lämpöä niin paljon, kuin se vaan saadaan irti siitä. Voiko se olla sitten, että ne tiivisteet on jätetty laittamatta tämän ilmanvaihdon takia? Ei tarvii silloin. Että mieluummin, että sanotaan ilmanvaihtoa saa. Talvella voi pikkasen pienentää sitä, säätää sitä ohi kävellessä, että saa sitä ilmaa kumminkin. Ja ei tässä ole kyllä aikoihin ollut mitään tiivisteitä. Niin. Sitten meillä on lisäksi vielä 20 tai yli 20 autotallia, joiden ovet on sitten taas erilaisia kuin nämä nyt jo tutkitut. Niin mennäänkö katsomaan niitä seuraavaksi? Käydään vaan. Sitten nämä meidän autotallin ovet. Täältähän näyttäisi tiivisteet puuttuvan kokonaan. Ja ovet on aika huonossa kunnossa kaikkinensa. Sitten talvella me ollaan huomattu, että nuo patterit loivottaa täysillä. Nämä tallit on tosi lämpimiä talvella. Et termostaatit on niin kuin isolla ja lämmön hukka varmaan aika suuri, kun tiivisteet puuttuu. Mitäs näille kannattaisi tehdä? No, kyllä nämä kannattaa tiivistää se lämmön hukan takia jo. Elikkä sivuja ylös voi laittaa niin sanotun putkitiivisteen, P-tiivisteen. Ja tässä on niin paljon heittoa tässä maassa ja kaikessa, että niin alalaita ja tuohon näiden kääntöovien keskellä mä laittaisin niin sanotun harjatiivisteen, mikä myötäilee enemmän. Mutta kyllä minun mielipide on, että kannattaa yhtiö ruveta pikkuhiljaa varautumaan talliovien vaihtoon. Ehkä joo. Joo. Ja alalaidasta sen verran, että
sepeli kannattaisi ottaa talven jäljiltä pois, sitä ei saa tiiviiksi, ei millään. Joo. Ja toinen on, että siinä materiaalit rupeaa vähän ruostumaan, kun siinä on kosteus koko ajan tekemisissä tuon karvin kanssa. Ja täällä kannattaa myös niin kuin tuolla porrashuoneessa ilmanvaihto avata näitä venttiileitä vaan enemmän, että siellä kiertää ilmaa enemmän täällä tallissa. Joo. Tosissaan kyllä nämä rupeaa olemaan vaihdon tarpeessa. Valmistaudumme siis ovien uusintaan. No niin, nyt me ollaan käyty kaikki ovet läpi, tutkittu, että mitä täältä löytyy, niin mitä suosittelet, miten meidän kannattaisi nyt tästä edetä? No ehdottomasti teidän kannattaa tiivistää nuo ovet. Että siellä on niin paljon sitä kaikkea epäkuranttia tiivistettä tai ei ollenkaan. Ja toinen suosittelee ammattilaisia käyttämään, niin silloin saa ainakin hyvälaatuisen työn, mutta sen voi kyllä tehdä yhtiö itsekin sitten. Että... Okei. No mutta kiitos kun pääsit. Tästä oli meille paljon apua. Ei mitään, kiitoksia. Jos teet tiivistykset itse, muista ainakin seuraavat vinkit. Mittaa uusien tiivisteiden paksuus huolella käyttämällä esimerkiksi sinitarrapalloja oven karmeissa. Muista lisätä mittaan noin 3-4 mm lisäpaksuutta. Käytä tiivistämisessä vain laadukkaita ja kohteeseen sopivia tuotteita. Puhdista kohde huolella ennen liimattavien tiivisteiden asentamista. Voit käyttää puhdistamisessa esimerkiksi liimanpoistospreitä. Asenna tiivistenauha asennusohjeen mukaisesti ja aina ylhäältä alaspäin. Leikkaa mutkakohdat, älä taita tiivistettä. Varmista liimattavien tiivisteiden pysyvyys nitomalla ne kiinni kulmista. Varmista riittävä ilmanvaihto myös tiivistämisen jälkeen. Seuraa tiivistämisen onnistumista lämmityskaudella joko aistinvaraisesti tai infrapunalämpömittarilla. Huomioi, että liimattavia tiivisteitä ei kannata asentaa alle 5 asteen lämpötilassa.